Hei, olen Pauliina Tennilä, viestintätoimisto Bravuran toimitusjohtaja. Järjestämme yhteistyökumppaniemme Luovan työmaan ja Tampereen kauppakamarin kanssa yritysvastuu liiketoiminnan kehittäjänä aamiaistilaisuuden saunaravintola Kuumassa perjantaina 3. päivä helmikuuta kello 8.30 alkaen. Tilaisuudessa kerromme, kuinka vastuullisuustyö kannattaa aloittaa ja miten vastuullisuudesta tulisi viestiä ja raportoida, ja kiteytämme tulevan sääntelyn pääkohdat. Puhujavieraamme ja panelistit esittelevät omia vastuullisuustekojaan ja niillä saavutettuja tuloksia. Bravuran ja Luovan työmaan lisäksi tilaisuudessa puhuvat muun muassa hallitusammattilainen Juha Sarsama, Ponssen vastuullisuusjohtaja Katja Paananen ja keskuskauppakamarin Tomi Mäkinen. Tule kuulemaan, miten vastuullisuustyö kannattaa tehdä niin, että kohennat samalla yrityksesi kilpailuetua. Ilmoittelun mukaan nähdään ravintola Kuumassa perjantaina 3. päivä helmikuuta kello 8.30.